Vois kyllä tää uue asioiden ottaminen kirjaimellisesti video. Niin vois tehdä kyllä. Ois kyllä hyvää, mutta hitto kun niihin on vaikea keksiä niitä introvitsejä. Hei! Entäs leikataan intro pois? Ei niitä voi leikata pois. Ne on kumminkin niin tärkeä osa niitä videoita. Hetkinen. Leikkaa Harri sen pois. Sinä oot leikkaamassa intro pois, etkö ookki? Et kyllä leikkaa. Jätä tämän. Sinne meni intro vitsi. Se on nyt leikattu poikkeen. Tää oli se intro vitsi. Oikeastaan. Anteeksi, nää on vähän tämmönen meta-juttu. Eikä miettikö näitä liikaa nää huono vitsiä. Tervetuloa tänne Mykkäkouluun. Ihan tähän alkuun, että olisiko jollain jotain kysyttävää? Minulla olisi muutama kysyttävä. Sä puhut salatti. Ne olikos kellään muulla mitään kysyttävää? Elikkä nyt testataan, pystyykö tähän puuhun kiipeämään perse edellä. Elikkä tämä on perse edellä puuhun. Miks sä valitit tommosen niinku loivan puuhun? Voit sä vähän niinku tiltata sitä niinku kulmaa sitten koneella, että se näyttää, että se on semmonen pystysuora. Olisiko mahdollista? No. No niin, Pete alkaa tehdä. Nää shortsit saattoi olla virhe. Oho! No niin, hyvä! Työnnä! Sä teet 6-9 sen puun kanssa. Hyvä! Hyvä! Oot sä jumissa? Apua! Noni. Oi. Se on dead. Tämänkertaisen From the Bussisin myytinmurtajat jaksossa etsitään vastausta ihmismieltä jo pitkään askarruttaneeseen kysymykseen. Nimittäin, pystyykö p***aa kiillottamaan? Sitä ei voi kiillottaa. Ei voi kiillottaa. Ei tarvitse enää miettiä, valvoa öitä miettiessä voiko sitä kiillottaa. Paska ei voi kiillottaa, se on nyt selvitetty. Mutta se on itsestään selvä. Ei vittu. Miten tää repliikki siis menee? Sinä sä nukkee sille kässärissä. Tää sun käsialas on ihan harakan varpaita. Miten niin? No jos mä improon jotain sitten. Hohoho! Pysy siinä kässärissä! Joo. Okei. Okay. Mä tiedän mitä sä teet. Okei. Sä pystyt ruokaa taloon isännän. Jos sä kertot päässy vihille, niin tuu mukaan. Päästät osingolle. Okei, nyt juuletaan. Noni. Jaetaan tää jyvä. Jyvää! Eihän tosta nyt riitä mitenkään meille. No, sinulle ja minulle. Voit kerro tosta kellekään, niin kyllä tästä meille kahdelle riittää. No ei, se on loput. Se on loput. Minä lähden varastamaan lisää. Mä ihan tankkaamassa. Hei äijä. Mitä? Ootko muistanut väliveen? Oon mä muistanut vettäkin juon välistä. No, mites ton välilihan? Otatko? On huomenna parempi olo. Tässä selvenee, kun syö tän pihvi. Kuka muu ottaa? Minä voin nyt paistaa. Noni! Tää kun mun tää koko pihvi syö. Hei! Tässä on jotain! Mitähän siellä on? Tässä on kyllä nyt ehkä joku koira haavoittuna. Mitä sä tarkoitat? Ei vittu!
Ei nää! No voisko sanoa, että tää on hauan ryöstö? Ei lähtenä. No. Ei ollut. Anteeksi. Hei, mitä tossa kyllä? Eläinten hau... Onks äkki? Minä kyllä maksaa sen 50 euron kurssimaksun. Pete, kato. Tälle olisi voinut tehdä. Tälle olisi voinut tehdä. Kato perse eilä puuhun. Ajattelit se tota tolle. Mä tämmönen niinku rollimaan sieltä. Minä kyllä tiedä mitä suuttuu. Mikä tää vitsi on itse? Mikä tää vitsi on? Tätä ei oo joku. Ei se oo. Homma on piipi nytte! Niin ota Ottokin!